EA, mä oon tehnyt hyvin hyvin pettynyt tämän uusimman Player of the Month Aquarion julkaisun jälkeen ja näitten vaatimuksien jälkeen. Varmaan moni on ne nähnyt jo ja tää ei tule olemaan niin positiivinen, mä sanon jo heti tähän alkuun. Jos sä vois tietää sitä, kun mä niinku valitan jostain asiasta vähän niinku ränttään, niin tää video ei oo sulle. Mä tätä olisi jatkossa positiivisia videoita, mutta niinku tää ei oo mitenkään erikoisen iloinen video, koska mä oon vaan pettynyt tähän. Mut siis, joo. Varmaan moni tietää, että tsiikaatte mun videot aktiivisesti, että mulla oli suunnitelmissa niin kun tehdä tää Player of the Month Aquero. Aquero mun weekendikin, mä odotin sitä paljon. Taisi ollut jotain uutta mun tiimiin, koska mä en Aquerolla oikein pelannut tänä vuonna. Ja niin kun tällainen lappu about oli tiedossa etukäteenkin, tai siis niin kun odotettu ainakin. Että niin kun iso osa jengistä piti Aquero aika varmana niin kun Player of the Month voittajana. Ja niin se voittikin, mutta se nyt ei ole se probleema, vaan tää hinta. Tää on niin kun, tää on jotain tosi typerää. Ja siis kaikkein eniten mua ärsyttää se, että taisi erittäin helposti yhdellä jutulla fiksattavissa, mistä mä puhuinkin Twitterissä aiemmin. Jos sua kiinnostaa mun nää jutut niin kun nähdä silleen niin kun enemmän livenä, kun nää tapahtuu, niin kun tää Aquero vaikkapa valitukset sä teet niin kun perjantaina, kun tää video tulee lauantaina ulos, mitä todennäköisimmin, niin kannattaa se ottaa mua Twitterissä. Se mä pystyn niin kun nopeampaan reagoimaan kaikkiin asioihin. Mun Twitter on @snipukshd, linkkiytyy myöskin tuota videon kuvauksesta, niin sieltä suoraan pääsee myöskin. Niin niin mä en ollut erikoisen tyytyväinen tähän, ja ei ollut kyllä Twitterissä ylipäätänsä jengi, että mä en todellakaan ainoa, joka tästä valittaa, vaan hyvin harva pitää tätä niin kuin positiivisena asiaa. Nimittäin tää ensimmäinen ehto, Agueron Team of the Week-pelaaja. Tää oli niin kuin, jotkut heitti läppää, että jos se kuitenkin on tämä niin kuin vaatimus, niin sit kaikki on niin kuin kusessa tyyliin. Niin kuin, ei kusi niin kuin ties kuinka monen investoijan päällä, nimittäin moni osti normi Aquero. Mä en sitä tehnyt, koska mä niinku katoin sen Aquero normikortin niinku maximum price, ja niinku totesin jo siinä vaiheessa, että ei se ole niinku vörttiä, niinku riskiä, hyötyjä. Ne sitten menettiin rahat, kun siihen investoi. Mutta kovinka moni ei kuitenkaan uskonut, että tää vaatisi Inform Aquero. Ja vieläpä se kaikkein, ainakin tätä kuvattaessa, tai tunti sitten, mä varmistan, mutta se on varmaan vieläkin, se eka Inform Aquero, se kaikkein halvin, niin totta kai se on Extinct. Totta kai se on Extinct, niin kuin parantamassa tätä tilannetta. Että niin se 90 Inform Aquero, okei, niitä on nyt marketissa. No nyt se ei ole ihan niin kallis, mutta se on silti superkallis. Niitä on nyt PS4:llä 1,189 miljoonaa halvin Inform Aquero, ja Xboxilla se on vähän yli miljoonaa. Ja mä kuvan tätä perjantaa, se voi jopa tippua vähän vielä tosta, kun tämä video tulee ulos. En tiedä, on voinut noustakin. Nimittäin kun mä katsoin tunti sitten, silloin tämä eka 90 korja, mikä maximum price on 1,5 miljoonaa, tai niinku Extinct, halvimmat Inform Aquero oli jotain 1,5 miljoonaa. Mutta nyt nämä on vähän tippunut. Mutta silti. Jo pelkästään tää eka ehto, tää Aquero-ehto on sellainen pleikalla, niinku toi halvin on 1,12 miljoonaa. Anteeksi, siis 1,2 miljoonaa, ei 1,1, vaan 1,2 miljoonaa suunnilleen. Vähän vajaa, mutta niitä on vaan yksi markkinoilla 1,2 miljoonaa, sekin on hyvinkin mennä jo. Niin se on jo niinku sellainen, että se tekee jo kipeetä, todella kipeetä niinku tällaisesta kortista, kun tää on untradeable, pitää muistaa se, että jos sua kaduttaa tän tekeminen, sä voit heittää siellä niinku vesilintua, et sä oikein mitään muuta voi tehdä siinä vaiheessa. Heittää se SBC, yksin erittäin kortin, jos sä oot maksanut niinku tyylin 2 miljoonaa, se onkin tosi mahtavaa. Sitten täällä on Manchester City-tiimi, missä sä vaadit 85 overallia, 2 Team of the Week-pelaajaa, joo, ei kuulosta ilmaiselta. Mä en olisi vaivautunut, kun mä näin tän Aquaron tän Team of the Week-ehdon, niin mä jo totesin, että mä en tätä korttia tee, mitä varmimmin. Että mä en olisi näitten niinku mitään hintaa katso, mä katsoin nää ehdot ja silleen, katsoin vaan, juu, antaa vaan olla. Sitten on nää tammikuun maalit, tähän vaaditaan 3 Team of the Week-pelaajaa, 85 overallin, semmonen kevyt, ja viimeisenä Argentiina, 1 Team of the Week-pelaaja ja 86 overall-tiimi. Ja joo. Eli sä vaadit tähän yhteensä 3, 4, 5 ja 6 informia plus 7 tosta Aquerosta. Wow. Siis ihan oikeesti. Mä odotin tätä korttia suuresti. Mutta tässä hinnassa Mitä tää maksaa tällä Footpinin mukaan? Tässä hinnassa ei ole mitään järkeä. Se 4. Inform Aquero. Vertaan ton Player of the Monthin sekä tän 4. Inform Aqueron statsaja.
Player of the Month vie niin kuin näin paljon jokaisessa statsissa. Paceissa yhdellä, dribblingissä kahdella, physicalissa kahdella, passingissa kahdella, shootingissa yhdellä, defending, mikä on täysin turha muutenkin, kahdella. Ja tää kortti untradeable-versiona on kalliimpi kuin Aguero 4 informi, joka on melkein yhtä hyvä. Nimittäin tää 4 informi on 1,737 miljoonaa PS4, eli mä haluaisin maksaa senkään verran, mutta toi on tradeable-versio sentään. Ja sitten Player of the Month on Footbinin mukaan tätä kuvattaessa. Okei, se on vähän tippunut. Kiitos noiden Aguerojen. Eli se on nyt samaa hintaa. Se on 1,68 miljoonaa. Se on itse asiassa vähän halvempi. Otetaan vähän takaisin. Nimittäin se oli tunti sitten vielä kalliimpi. Koska jengi on jo tajunnut, että osaa kuorossa jo mitään järkeä. Ja nyt ne on alkanut jo vähän niin kuin tiettekö. Tai yksinkertaisesti niin jengi on alkanut myymään informa Aguerojansa pois. Ja sen takia ton hinta on tippunut nyt 400 tonnin viimeisen tunnin aikana. Mut silti 1,6 milliäkin. Mä sanoin, miljoona olisi niinku kohtuu realistinen tästä kaverista. Millikin on paljon untradeable-pelaajasta, mut mä olisin voinut varmaan miljoonaan sen tehdä. Jos se jostain syystä tippuu miljoonaan coinsiin, mä harkitsen. Mut toi hinta, kun se oli ennen 2 milliä, kun mä tätä videoa niinku suunnittelin kuvaavani. Ja edelleen toi 1,7 miljoonaa on ihan liikaa mun mielestä. Untradeable Aguerosta. Vaikka tää on huikea kortti statsien puolesta, siltikin. Ja mitä mä nyt teen kerran, tää ei tuu mun Foot Champions-tiimiä ainakaan näillä näkymin, niin siitä tulee päivitysvideo myöhemmin. Ja sama tää laina Aguero, lainaversio Aguerosta, tääkään ei oo mikään ilmanen. Että tähän sä valit 83 rettä tiimin, eikä se nyt kuulosta varmaan sinänsä pahalta, mutta yksi problema mikä tässä on, niin siinä on yksi paikka varattu tää niinku kun tää on tää, no periaatteessa on Aguero, mutta tässä ei ole Aguero, mutta kun Manchester City ja Argentiina, niin se tietää, että se on niinku tavallaan Aguero. Eli kun sä oot sama niinku 10 pelaajalla 83 ratingin, ja näissä SPC:issä kun niinku tavallaan tietty paikka on lukittu ja siinä ei mitään ratingi sillä pelaajalla, niin se rating ei toimi samalla tavalla. Tähän ei riitä, jos et vaikka 10-83, se rating ei tuu sillä kuntoon, se ei toimi samalla tavalla. Elikkä tää lainaversiokin maksaa, kun siihen vaatii jotain niinku tyyliin, sille niinku jos halutaan järkevästi jotain tyyliin 85 ja 86 ja tälleen. Et lainakortiks toike on aika kallis. Elikkä mun mielestä EA kusi vähän tän Agueron. Joo, Footbinin mukaan toi lainaversio on 41 tonnia PS4:llä, sama Xboxilla oikeastaan, PS:llä 46 tonnia, niinku 41 tonnia lainakortti. Come on EA, laina. Siis niinku musta lainakortteen ei periaatteessa pitäisi maksaa enempää kuin 10 tonnia. Pitää kuitenkin muistaa, ne on vaan lainakortteja 20 pelin ajan. Joo, mä tiedän. Tollainenkin Aguero voi olla erittäin suuri apu jollekin vaikka Weekend League ratkaisevissa matseissa, kun sä pelaat siellä 20 matseissa. Voi ratkaista sulle pelejä tälleen, mutta silti loppupeleissä se on vaan lainakortti. Ja kun sä oot pelannut ne kaikki pelit, sä et voi pelata sillä yhteen, sä oot discardina se tai tässä klubiin, mutta se on käyttökelvoton silloin. Sitä voi tehdä SBC, sillä ei voi tehdä mitään, kun silloin on pelattu ne kaikki pelit. Niin 40 tonnia. Eli sä maksat niin kuin 2000 coinsia per peli Aguerolla. Ei vörttiä. Ehkä ekat pari peliä mä voisin tehdä niin kuin videon takia maksaa vaikka pari tonnia per peli, että mä saisin niin kuin video Aguerosta. Mut kun se on ottamaan tavallaan sen 20 pelin laina 40 tonnilla tätä kuvatta, se hinta on sen verran. Vähän yli 40k. Niin onhan toi nyt ihan ryöstöhinta mun mielestä. Et se 83 rating ei olisi ongelma. Jos siinä olisi niinku 11 pelaajaa, eikä tota yhtä lukittua paikkaa, koska se sotkee ton reittikin, että se toimii samalla tavalla kuin niinku 11 pelaajalla. Ja sama tääkin. Mä oon vaan oikeesti super pettynyt. Tästä saa joitain päkkejä, jos 100 comebackin saa tästä kiva. Joutuu uhraamaan Informa Aguero ja saa 100 comebackin. Sitten näistä ei saa näin mitään hyvät tatua, niinku Rare Goldbackia, Megabackia ja toinen Rare Goldback, kyllähän ne nyt menee, mutta siis niinku näin takaa niinku mitään. Sano vaan packi tietenkään, mutta se on se on paketti, minkä niinku haluaisi ottaakin. Mut kun Rare Goldbackit, Megabackit, ne on aika tyhjän, aika yhtä tyhjän kanssa, jos ei oikein hyvä tuuri. Olen mä päkännyt Megabackistakin niinku tänä vuonna ikoni, jos oli ihan mahtava juttu, mutta näin yleisesti. Usein mä en saa niistä edes tauluja, ja Rare Goldbackit, te tiedätte mun mielipiteen niihin. Ne on mun niinku inhokkipäkkejä tässä Fifassa. Ne on jotain. Ne vaan on. Ne ei oo vörttiä. Mä oon vaan pettynyt. Mä odotin niinku, että mä voisin hakkaamaan Weekend Leagueä mun uudella Player of the Month Aguerolla. Niin odotti moni muukin. Kerro kommentissa, jos sä menaisit, että sä pääsit testaamaan tätä Agueroa. Ja jätä tykkäys, jos sun mielestä EA ei toimi tässä väärin. Niinku, jos tää on teidän mielestä liian kallis tää kortti. Niinku mun mielestä tässä ei oo mitään järkeä vaan.
Ei. Niinku... Kyllä se nyt niinku... Niin mä unohdin puhua siitä. Mä sanoin, että olisi yksi fiksi, miten tämä saisi kohtuuhintaiseksi. Ei siitä tämmöistä liian halvaksi, mutta sopivahintaiseksi. Tähän tilalle normi Aquaeron kortti. Se on sillä selvä. Se on sillä selvä. Nimittäin normi Aquaero, ainakin PS4, ja mä nyt puhun enemmän niiden hinnoista, koska mä pelaan PS4, oli ennen, kun toi Player of the Month tiputettiin ulos, se oli vähän, se oli noin 350-360, niin mitä se olikaan. Se on nyt tippunut alle 300 000, koska sitä ei tarvita tohon, niin jengi on myynyt. Nimenomaan jengi kusi tossa paljon rahaa. Se on 272 000 nyt tällä hetkellä PS4 ja Xbox 235 000, vaan mä en tiedä mihin se nousi boxilla ylipäätänsä, mutta ainakin PS4 Suomesta 350-360 000 siinä ennen Player of the Monthia. Ja oletettavasti, jos tämä Aquaero on sen Player of the Month ja vaatimus on niin normi Aquaero, se voi ehkä nousta vielä vähän. Tuskin hirveästi, koska se osaisi myynyt, jotka olisi sijoittanut tuohon, niin omansa pois myöskin. Mutta ehkä 400 000 ja maksimipraissa on 550 000 Aquaerolla, että en usko, että ihan niinkään korkealle se olisi noussut, mutta ehkä joku 400 000 maksaisi Aquaero. Todennäköisesti, jos tässä olisi vaatimus normi Aquaero, voisi olla enemmänkin, voisi olla vähän vähemmän, mutta kuitenkin sitä luokkaa varmaan, niin ottaa huomioon sen. Ja sit kun tässä on kolme muuta tiimiä, mihin vaaditaan kaikkiin informeja, kohtuu korkeita reitingejä, niinku 285, 186, niin se olisi tullut sitten, no itse asiassa, että me saadaan tää nyt tää pointti läpi, niin katsotaan mitä noin kolme muuta tiimiä maksaa ylipäätänsä. Eli Footbeanin mukaan tää on noin 150 000, tää on 172 000, viimeinen on 214, elikkä tolleen nopeasti laskettuna sellaiset 520-30-40 000, ja siihen päälle Aquaero, niin päästäis vähän vajaaseen miljoonaan, ehkä miljoonaan coinsiin. Eli just siihen hintaluokkaan, mikä olisi mun mielestä realistinen tolle kortille. Niin kuin miljoonakin untradeable pelastaa paljon, mutta moni olisi siltä valmis maksaa sen, koska moni olisi halunnut tollaisen spessu Aquaero noin hyvin statseilla. Koska statsithan tässä on kunnossa. Mutta kun sä jäät siihen vielä sen 600 000 päälle, sit puhutaan vaan jo liian kalliista. Sillä saa niinku ison osan totyistä hommattua, tosi hyviä ikoneja kaikkea. Niin ja vaihtoehtona niinku untradeable Aquaero, josta tulee varmasti ainakin Team of the Season. Ja ehkä tyyli joku uusi informikin vielä tähän väliin ennen, jolloin korkeampi reitti kuin tolla. Niin siinä vaiheessa on vähän silleen niinku, miksi mä tein tämän? Että tossa on niinku mun mielestä liian isot riskit suhteessa tohon hintaan. Millissäkin on sulla niinku riskinsä, mutta ei kuitenkaan niin iso riskiä missään nimessä. Ja yksi mikä on kans sääli, niin vaikka se ei olisi mua hyödyttänyt, mutta niinku en mä halua niin itsekäs, mutta siis mikä on silti sääli, niin että hän ei voisi käyttää, jos on Aquaeron Foot Champions Inform-korttia, eli sellaista punaista korttia tietenkin, nekään ei käynyt mitään. Joskus näihin on käynyt joko sellainen Foot Champions-kortti tai sitten Informi. Mutta tähän ei käy, nimittäin monet top 100 pelaat, niitä löytyy se Aquaero. Joku Aquaeron spessukortti monthly-palkinnosta, joillain huonomminkin monthlyssa sijoittuneilla, jolla on hyvä tuuri, niin ne on päikänyt myöskin se Aquaeron. Niin olisi voinut käyttää sen tähän, ja tehnyt tästä Aquaerosta niin kuin järkevä hinta sen, mutta ei tehdä sitäkään. Vaaditaan nimenomaan Informa Aquaeroa, mikä lisää sille niin kuin kysyntää, mikä nostaa sen hintaa, ja mikä ei vaan toimi yksinkertaisesti. Sääli, että tämä homma meni näin. Mä kuvaan tämän jälkeen. Mä oon hetken aikaa hiljaa. Mietin, että miten mä suunnittelen mun pläänin mun Weekend League-tiimin, koska jonkun ostoksen mä haluan tehdä. Mä olin jo henkisesti varautunut uuden pelaajan ostamiseen. Kyllä mä haluan myöskin jonkun niinku mega-sangnauksen tehdä. Ja se Aquaero oli se, mitä mä suunnittelin. EA meni ja vähän niinku kusi community muroihin. Sellaista elämä on. Tätä kuvattaa sun perjantai, kello on 7:30. Nyt sentään 8 tulee vähän uutta promoa, Lunar New Year promoa. Tulee vissiin, no te tiedätte jo tietty mitä on tullut, koska mä puhun niinku silleen perjantaina ennen kuin se promo on alkanut, te näette tämän lauantaina, mutta ilmeisesti on kaiken tullut sellaisia päkkejä, niitä olikin kai tossa jossain vaiheessa nopeana lightning roundilla, mitkä meni kuitenkin umpeen aika nopeasti, en ehty niitä avaan tai edes koittanut, en mä ollut konsulilla silloin. Mutta näin kuitenkin Twitteristä niin sellaisia päkkejä, joissa niinku kaksi yhden hinnalla, kun sä avaat yhden 125 kopeikin, sä saat niinku toisen sellaisen niinku myös. Et niin, no kaksi yhden hinnalla päkkejä toisin sanoen. Niin näitä pitäisi tulla, mutta mä toivon myöskin jotain muuta. Mä toivon SBC:itä, mä toivon jotain, mihin ei tarvitse heittää niinku rahaa tai coinsseja, niinku tällaisia pelkästään päkkejä koko aikaa. Mä jotain spessuja pelaajia, jotain tällaista kohtuuhintasta.
Aguero nimittäin ei ole kohtuuhintainen, ei mun mielestä sitten millään. Mitä mieltä te olette tuosta koko Aguero-saakasta? Joilla oli Andrea Pulin informa Aguero, mutta ei se siltikään mikään kovinkaan mukava juttu uhrata se, ja siihen päälle se 500-600 tonnia vielä, että saat niinku paremman Aguero. Ei sekään nyt mikään älytön diili ole, mutta se on parempi teille, joilla oli Andrea Pulin informa Aguero. Teillä kävisi tämä pieni tuuri tässä jutussa. Mut hei, kerro kommenteissa, aiotko sä hommata ton kortin vai et? Ootko sä kenties jo hommannut ton? Teetkö sä ton lainan superkalliilla? Vai mitä? Mikä on teidän mielipide tosta Aguerosta? Tekikö EA tässä virheen? Kommenttia vaan tulemaan, sana on vapaa. Ja jos sä pidit tästä videosta, vaikka tämmönen valittavaa video, mutta mä sanoin tuossa alussa jo heti, että niin kun, jos sä vielä katsot tätä videoa, mä ihmettelen, jos sä et voi sieltä mun valitus, miksi sä katsot tätä videoa vieläkin, koska mä sanoin siinä alussa, että jos sä et voi sieltä mun valitusta tai tällaista, niin tää video ei oo sulle. Mut jos klikkasit tästä, niin droppaa ihmeessä tykkäys ja tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä vieressä on myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkityt videon kuvaukset tuolta alhaalta, se ois moro!